Meillä on Mika. Meillä on Marko. Täällä on kaiken näköisiä mönkiä raatoja. Oh, hyvä niitä olla. Sä oot vähän tuossa niin edellisestä videolta vaan katsoa, niin sä oot vähän dinniä laitellut kevät kuntoon. Pikku hiljaa yrittänyt vähän kaikkea. Vähän on vielä. No ei tässä paljon. Muutama pikku juttu. Viimeiset osat on postissa. Niin. Mutta entäs tää? Vähän maalashommia. Siellä vähän maali. Mitenhän lähelle uskaltaa viettää kameran tämän maalipinnan? En ihan hirmu lähelle. Kyllä, kyllä tämä kamerassa ainakin aika hyvältä näyttää. Ja kamerassa on huono laatu. Niin. Ei kyllä tämä ihan 4K näköjään ottaa. Jumaleis. Mut joo, tuli vähän tuossa hiisiä maalailtua oranssin väriseksi. Valo pitäisi vielä asettaa takaisin tuossa. Snorkkeli olisi asentamatta, mutta ei nyt jaksettu. Hirveä homma on tässä. Mut MP-messuille, Mika. Ihan kohta. Ihan kohta. Perjantaina lähdetään illalla Helsinki ja lauantai ja sunnuntai edustetaan MP-messuilla. Eli jos haluat nähdä meitä MP-messuilla, niin tule MP-messuille. No. Jos haluat nähdä meitä, niin tule MP-messuille. Niin. Tai jos haluat nähdä MP-messuille jotain muuta, niin tule sinne. Niin, siellä on kaikki. Siellä on myös kissimirreä. Niin mä oon kuullut ja Miss MP-messut niin, ja... Niin ja mieti siis Mr. MP-messu. Onko? No ei sentään, mutta voisi olla. Kyllä ei kumpikaan meistä siinä. Ei, mä äänestäisin kyllä Vellua. Se voisi olla. Vellu nimittäin sen verran reenaa, että... Pitäisikö meidän tehdä joku henkilökohtainen palkinto, että me päätettiin, että Vellu on Mr. MP-messu. Se voisi olla. Mitä mä menisin niinku keksiä sille? Mä tiiin, voitais rakentaa joku palkinto. Niin, kypärä. Niin. Joku semmoinenkin. Kalliit. Niin, en mä tiiin. Joo. Tää on tämmönen täytevideo, koska kuulemma tehdään liian vähän videota Teamlemisen kanavalle nykyään. Niin. Näin ne on puhunut. Niin. Se on hankalaa, kun on tuo 500 kilsaa välissä tai 400 kilsaa. Niin hirveen vähän saadaan nykyään viettää aikaa yhdessä. Niin, se pääsee. Niin. Toimessa on tommosia MP-messuja ja mönkiä varikon avajaisia ja kaikkia. Niin. Minäkin liikun tuonne isolle kirkolle sitten. Niin. Täällä on vähän tämmöstä takalaukkusommittelua. Haluaisin niin kuin takalaukun, missä olisi kiva kuljettaa kammaa, niin sitten otin muutaman laukun, erilaisen laukun tuohon. Kommentoikaa muutkin siihen. Minä olen sanonut oman mielipiteen. Mä olen vittu saatanan rumia. Kommentoikaa tekin mielipiteen asiasta. Joo, enkä mäkkään sitä kielä, etteikö nämä rumia olisi, mutta vaihtoehdot on nykyään vähän huonoja, kun joku veli venäläinen päätti hyökätä tuonne Ukrainaan, niin sitten nuo vientipuoli vähän niin kuin meni vituiksi, ja sitten aika moni tuommoinen laukku valmistetta Venäjälle, jos ette tiedä. Ja sitten kuitenkin olisi kiva kuljettaa vissyä kaljaa mukana ajossa. Tai siis makkaraa. Niin, makkaraa. Ylipäätään kaikki. Hmm. Se muuten, tuli vaan mieleen, että onko se täällä kiinni se mun hotdoggeri. Ei. Teline on vaan. Teline on. Se oli jossain meidän muista, kun meitä on sen esiin. Nostin sen johonkin. Olisiko jopa tuolla hitsauspannan vieressä? Oot. Näitä nyt on tuolla... Aika hyvin mennyt kaupaksi. Näitä on joku kymmenkunta myyty tuohon harrastajille. Joo. Eli se kuvattiin yksi video, missä valehdeltiin, että se on vitu hyvä, niin kaikki ostivat. Niin kaikkein paras tulos oli, tiedätkö, minusta oliko se Hanhikoski vai kuka se oli, millä on se Polariksen koppi, RZR. Niin siellä menee se pönttö ehkä ihan punaisena, niin se on saatana alle tunti, niin on aivan kiehuvaa kaikki siellä. Joo. Mutta sitä mä mietin, että jos tän ottaa Raajärvelle, niin ja sitten ajat, sulla on täällä nakkeja. Ja ajat sinne V-alle tän koneen. Niin, niin meneekö tänne sisälle sitten vettä tästä vai onko se niin tiivis? Niin voiko sitä testata sillä, että laitetaan tuonne nestettä nyt? Ei ole nestettä. Ei ole nestettä. Laita tuosta vähän limppariin sinne. Hirveä sotko. Niin testattaa. Tätä mä rupesin itse siis miettimään. Ei tämä tee vettä. Häh? Ei tämä vettä. No elähän. Niin, pitää se vettä. On tuo sen verran tiivis. Ei tarvitse. No, luokkele ihan pikkusen. Pikkusen. Kädettä aina kameroita. No, sitten laitat sen kiinni ja ravistelet, että tulee painetta. Laita ne klipsit kiinni. Joo, älkää kuljettako kokista ainakaan sille. Niin, eli nyt te sitten kun ajatte koneella mutaan, muta-altaaseen ja tullaan, sulla on tuo sillä putkessa, niin se mutahan menee läpi sitten. Niin. Eli tämä toimii hyvin niin pitkä kuin että ajaa syvällä mudassa. Jos ajat puhtaassa veessä, niin se ei haittaa, tulee höyrynakkeja. Niin. Mutta se, että jos ne menee muttaan, niin jos ne pitäisi tehdä tiivis foliokäärässä, tosi tiivis foliokäärä. Tai sitten niitä on kato uuniinkin, niitä paistopusseja.
Joo. Semmoinen. Mutta pallaako se tuonne? Tuleeko tuo miten kuumaksi? Eikä, on uunikin 200 astetta. Niin. Ylikin. Niin, totta. Semmoinen. Sä oot itse pestä. Pestään seuraavan käyttöön. Perus. Mut joo, tosissaan viikonloppuna MP-messut, sinne lähdetään vähän katselemaan meininkejä ja sitten varmaan keväällä voisi jonkunnäköisen Team Finlandin ajopäivän järjestää taas täällä Itä-Suomessa ja kaiken näköistä kivaa. No on kyllä kivoja nuo hiisiusat, sieltä on tulossa hiisillä kaikkea muutakin uutuuksia. Nyt tuli nuo astinlauvat ja sitten, no nyt tuli Kanami ja Polariksissa tuli ne astinlauvat. Niin. Seuraavaksi oli tulossa, enpä vielä paljasta, kun nehän on saatana yrityssalaisuuksia. Noin. Ei sitä voi kertoa, joku vielä kopioi kaikki ideat. Mutta joo. Tämä on samalla myös Mika uuden kameran teistä. Mika oli sallaa multa ostanut tämmöisen DJI Action 3 kameran tänne, että saapi kuvailla, kun mä oon niin paljon tuolla Helsingissä. Niin saadaan sitten kontenttia tänne Team-nimisenkin kanavalle. Noin. Mehän kyllä on joskus pyytänyt GoPro aina jättämään, mutta kun tuo talia on ikinä muista. Ei sitä voi kaikkea. Ostetaan sitten uusi. Me ollaan saanut kameran. Niin ja sitten se, että Mika on nyt, kun se on täällä tuota Dinlia laitellut, niin on kivasti tullut taas kontenttia. Siinä on jo 3 videoa kuvattu nyt tähän mennessä. Ne on jo julkaistu, kun tämä video tuli. Niin, todennäköisesti. Niin. Niin, eli nyt ruvetaan saamaan Team-Limisen kanavallekin taas kontenttia. Ja mitähän mä sanoisin, varmaan 2-3 videoa tulee vielä ainakin. Niin. Niin viimeisin pätkä on se jouluvideo, kun me käytiin Eddan kanssa ajamassa. Tuossa, niin, sä olit, kuukausi. Niin, sä olit kippeenä silloin. No, pikkun oli kuumessa, niin päästi jouluajoille. Mm. Mutta onneksi tuo Edda kasvava, niin on aina ajoseuraa. Sellaista. Mutta mä kun olen siellä Helsingissä, niin jos niinku kiinnostaa saada Team Lemisen kanavalle jotain kontenttia, mitä mä voin Helsingissä tehdä, niin totta kai sitä otetaan. Siellä on kuitenkin lisävarusteita ja koneita, niin niitä voi niistä tehdä reviikkaa tänne Team Lemisenkin kanavalle ihan hyvin. Eli jos haluat jotain tiettyä, mitä vaikka mönkijävarikolla on myynnissä, niin mä reviikoijan tänne niitä, jos haluatte. Tuleeko tämä video ennen vai jälkeen messuja? Varmaan ennen toivottavasti, kun puhuttiin niistä. Oikeasti jälkeen. Nyt kun noita asia ilmoittaa. Pitäisikö tämä video laittaa ekaan? Pitäis. En mä tiedä. Mä jos mietin, että kerkinkö mä editoin tänne messuun, kun mä lähdetään jo perjantaina sinne. Niin, ja sit kun tässä on semmonen kato, että ihmiset vois kommentoida, mitä ne haluaa, että kuvataan sitä messuuta esimerkiksi. Niin messulla kyllä tehdään siis ainakin haastisvideoita tehdään. Totta kai sitten messuja kierrellään siis kameran kanssa ja käydään tutkimaan niin kaikki. Ja siellä on kuitenkin duelliosasto ja Parts Euroopan osastoa ja kanaosa. Niin, kaikki on siellä. Itse kannasta ja joukkueellekin on tulossa isolla porukalla. Joo, joo. Oho, hyvät gameit saattaa olla lauantai-iltana tiedossa. Näinköhän MP-messulta tulee krapula. En usko. Ei ole krapulaa paljon näkynyt. Joo. Tässä olisi 8 minuuttia. Vielä pitäisi 2 minuuttia keksiä lisää täyttöä, niin saapi kaikki mainokset päälle, sitten kun tulee 10 minuuttia täyttöä. Joo. Kerro joku tarina. Tarina. Ja kyllä oikein tarina sun kukoista tässä. Miten sulla Mika menee nykyään? Ihan hyvin menee, kiitos kysymästä. Ei tässä ole valittamista elämässä. Eikö? Mites sulla? No kiitos kysymästä. Ihan kivasti tuolla. Kyllä me joutuu vaan paskata se ajattelemaan. Niin, ei mennyt 25 sekkaa. Vielä tässä 1,5 minuuttia keksi. Nyt on vankeet elämät. Mitä on muuten mieltä sitä Sexlanderi eli Jouppilan konnesta? Katsotko se uusimman video? Aika häröpeli. Aika häröpeli. Ihan vaan nähdään, miten jätkät rakentaa sitä. Ahasta Anni vedetään runko poikki. Ja joo, joo. Sitten se oli hauska, kun oli nimennyt se video, että Suomen rakennetuin mönkiä. Niin sitä se oikeasti on. Niin jo. Ja eikä kuusi kertaa kutosen pidennystä, niin ei ole vissiin maailmaa tehty kertaakaan vielä. Niin, mä en tiedä. Ei ainakaan ole kukaan tiedä, että olisi tehty ja jätkätkin olisi sitä selvitellyt. Joo. On kyllä. Ja huhut kertoo, että tasakaasun taisto olisi vähän kiinnostunut Zetasta. No joo, jossain se kommentoi sitä, oliko niin, videolla vai millä vähän juttuja. Niin. Huhut kertoo, että tasakaasun taisto olisi vähän katsellut Zetaan peräpäätä sillä silmällä. Niin, myös me saadaan Zetaa taas revikkaan. Mä oon kysynyt sitä nyt Vesalta ja Villeltä, ja kumpikin sanoi, että vittu työ, että saa heidän koneita lainaa. No kun ne on nähnyt, mitä mä oon tehty sille edelliselle Zetalle. Oho. Niin, tää on mun mielestä törkeetä, mutta sitten taas päästään siihen, että mitä jos me ostettaisiin kimpussa. Siinä olisi niinku, ai jumalauta, siinä olisi sitä jotta. Mut testi, se olisi kiva saa kyllä. Niin olisi. Mut joo, hei.
MP-messuilla, meillä on tarroja siellä ainakin jaossa, tuu sinne, tuu moikkaa meitä. Vaikka me näytettäisiin mulkuilta ja väsyneiltä ja vittumaisilta, niin tulkaa sanoa meille terve ja morjesta. Se on ihan... Tahka haukkumaan meidät. Niin, tahallaan. Niin. Haukkumaan tahallaan, koska olisi tosi kiva niin kuin, höpötellä mahdollisimman paljon kaikkien kanssa. Niin. Ja CF-moto-osastolta meidät löytää, olikohan meillä siinä kiinteän työvuoro 12.5 lauantaina ja muuten me pörräillään sillä alueella. Joo. Kiva tie. Niin, kiva. Ja sunnuntaina olisiko ollut 1-5 tai 10-5 tai 12-5. Ehkä suorittaa. Ei suorittaa. Nyt saatiin 10 minuuttia tämän. Pistähän loppulitaan. Niin. Mä aika huonosti noin omminkin videoihin. Niin. En jaksanut laitella. No niin, mä menen. Yleensä vaan sanonut, että tiedätte mitä tehdään. Mukava kun kattelit tämän video, jos tykkäsit kontentista, paina tykkäystä. Jos haluat seurata meitä ja pysy ajantasalla, niin tilaa kanava ja bla bla bla. Sanat itseäsi niin kuin ammattikuvaajaksi, mutta siinä vaiheessa kun kerroit tuo ja näytit kädellä, niin kuvasit minua. Mukava kun kattelit videon, jos tykkäsit kontentista, paina tykkäystä, Team Lemmisen kanava, tietysti tilauksia ja hälyt päälle, niin saat heti ilmoituksen, kun uusi video tulee, ja niitä nyt rupeaa keväällä taas paukkuu vähän enemmän kuin ennen. Mukava kun kattelit videon, nähdään seuraavalla videolla. Morjens!